vaihe, eli hieman yliaikaa plus sitten toki toinen radatta. Ja ylipäätti siellä kiertää tuon uurin kautta, eli suorittaa yhden ylimääräisen esteen, ja siitä heille ratasuoritukseksi hylätty, mutta siellä vauhdikkaasti meno jatkuu kohti keppejä. Ja miniohjaajille tiedoksi, että se minien seuraava osapuoli ulkona on jo kuulla valmiina, niin jotka haluavat mennä sitä jo tutustumaan. Mene. Niin voivat mennä sinne radan reunalle katselemaan, koska hetken päästä aloitetaan siellä sitten Dominien rataan tutustuminen. Kunhan ensin tässä nyt käydään rauhassa tämä kilpailu loppuun. Yes. Se yhteistyö, että se on se, mitä mä just sanon, että ei voi olettaa, että se yksi tapa on se tapa kaikki. Niin se